Ai moi! Tulittekin sitten parhailla ajoilla, nimittäin nyt kun lumet rupeaa olemaan sulanut, niin katusäilykausi avataan. Ja kun se avataan, niin sitä ei voi avata paremmin kuin rakentamalla oman maalin itselleen, jotta pihapelit olisi täydellisiä. Tulkaa mukaan katsoa, mitä me se rakennetaan. Perkelee! Eli tämä maali tulee koostua 2 metrin mittaisesta tolpasta, niihin tuleva 120 ylärima ja 120 alarima. Sen lisäksi sivuille tukipuiksi 250 senttistä. Aletaan naputtaa niitä nippuun. Noniin, sit rupeaa jo näyttää maalilta, eli tolpat ja ylärima on kiinnitetty toisiinsa. Seuraavaksi olisikin sitten loppurungon vuoro ja kohta aletaan olla valmiita. Lyödään kiinni tolppiin ja ylärimaan, niin se on siinä. Verkko on vaille valmis. Noniin, se on siinä eikä miniä persissä. Pannaan verkko paikalle ja aloitetaan peli. Eli materiaalipuutteen takia käytettäköön verkkona tänään jätesäkkejä. Pannaan naulate. Maali valmis, pelit alkaa. Voittajan tässä. Ding ding sanoo ovikello. Rock rock.